hyvää maanantaita KKTV ja KK on lähtenyt reissuun Ouluun päin tuonne Kojon kotikonnuille. Ja ei mitään ihmeellistä, istutaan bussissa ja kortti lentää niin kuin normaalisti. Siellä me kytävastaan. Jimmy, Busse, Jätte, Uma, Jakke. Monta voittoa sulla? 2 voittoa, 2 peliä. Ai että, rekordikunnos. Turku on vaikeet? Ei oo, Turku on nyt pari kannua tullut sit jo. Näin se on, mä tuon ne kannut. Pupi ottaa nyt seuraava. Jaha, ei kovin pitkä päästy. Heinolasta varmaan puoli tuntia eteenpäin ollaan tässä ajeltu. Ja nyt jo bussi rikki. Ei mitään epänormaali tämmösen reissuun. No niin. Hyökkäjä, joka on tunnettu rystylätyistä ja kantaliuusta, Mika Koivisto. Mitkä mietteet näin, kun Ouluun päin ollaan menossa? No, hienot mietteet. Kihelmöön vähän maahan pohjassa on nyt, että pääsee vähän Raksillaan rymistelemään. Onhan se nätti. Onhan se nätti. Siellä on kuulemma tifo taas laitettu, että tuhlaajapojan paluu Raksilaan. Ehkä mulla ei ihan riitä vielä, että ollaan takaminkin jätkellä. No. Niille saattaisi olla. No, nyt kun ollaan Ouluun päin menossa, niin voitko suositella jotain ravintolaa Oulussa? Ruokaravintola vai tämmönen... Saat ite valita, mikä on sun suosikki. Aloitetaan alakupalloilla siinä Kauppurissa ja jatketaan siitä tien toiselle puolelle jumpettiin. Noni, ei mitään. Antoisaa matkaa. Kiitoksia, Bobi. Nyt on saatu ammattikorjaaja tänne korjaamaan pyyhkimiä, että päästäisiin jatkamaan reissua kohti Oulua, että saa nähdä, että saadaanko bussi vielä kuntoon vai millä mennään, mutta ei mitään vaikeuksien kautta voittaa. No niin, nyt saatu bussi kuntoon ja matka jatkuu ja mennään katsomaan, mitä noi nykynuoriso tekee täällä bussis nykyään, että mihin tää maailma on mennyt. Käydään vilkaisemassa. Jaha, mitäs siellä sit oikein on? Aha! Tämmönen näin. Tähän tää on nyt nykyään mennyt. Ai, mut kuolee puhuttu. Tää meidän joukkoja. Nuorimmat Pallin ja Haatajan. Pelaa vähän Call of Duty. Kui menee äijät? No niin, saavuttu tänne Raksila jäähallille ja viety kamat kuivamaan ja nyt suuntana todennäköisesti Cumulus hotelli tuohon Oulun ytimeen. Millä mietteillä, Jakke, hotelli ja miten matka meni? No, tässä se korttia pelaa tässä 8 tuntia 15 minuuttia matkan kesto. Ai että. Vähän pussia jalat, mutta huomenna kerätään onneksi veritellä. Kyllä, huomenna iskussa. Miten itsellä meni korttiin? Kui sujuus? Varmaan kauhean ensimmäinen voitto tosta. Aika rahoittajana on toiminut. No niin, nyt on päästy tänne hotellihuoneeseen vihdoin, että pikkusen toi matka venähti ja saatu syötyä iltapalat. Nyt on hyvä aika pistää pötköttämään tähän ja keskittyä sit huomiseen päivään. Nyt on hyvä aika sanoa teille KKTV-katsojat, että hyvää yötä.